No niin, Jukurit päävalmentaja Antti Pennanen, Jukureiden juna puksuttaa hyvää vauhtia tällä hetkellä joukkue sarjakakkosena pisteen päässä Kouvolan KK:sta. Miten summaisit alkukauden? No joo, ihan suunnitelmien mukaan mennyt, että on ollut pitkä voittojakso siinä ja sitten muutama vähän heikompi peli, mutta kuuluu tähän maailmaan ja kyllä me ihan aikataulussa ollaan, että asioista, mistä me ollaan puhuttu, pelinopeudesta, kamppailusta ja niistä, niin ne alkaa nyt näkymään. No, maajoukkueen miehet Kuemeneer ja Guttiik on tänään poissa kokoonpanoista. He taisi olla tuolla Ranskan maajoukkueen komennuksella. No joo, kyllä he olivat siellä viime viikko. Meillä oman joukkueen kanssa niin alkuviikko touhuttiin aika kovastikin ja sen jälkeen loppuviikko vapaata. Ja maajoukkueen miehet niin myös viime viikolla aika kovilla. Pelasivat vielä lauantaina viimeisen maaottelun ja pelasivat 3 maaottelua viime viikolla, niin koettiin, että nyt on hyvä paikka myös heille. Heille antaa vähän huilia, tai hyvä paikka siis pakko antaa vähän huilia. Meillä on pitkä kausi, niin että pitää jossain välissä huilata. No, Jukurit tänään ensimmäistä kertaa Keuruulla mestishistoria-aikana. Millä mielin tämän illan ottelu? No, hyvillä mielin ja innokkain mielin, että on monelle meidän pelaajista uusi kokemus, ei ole ennen täällä käyty. Palve Noula taitaa olla täältä kotosi, että hänellä on tänne jotain siitä, mutta muuten meille uusi kokemus. Mietittiin pelaamista tuon pienen kaukolan näkökulmasta, minkälaiset asiat siellä tulee nousee isoon osaan. Ja se on hyvä, ne sopii meidän teemaan. Kamppailupelaaminen nousee isoon osaan ja sitten kyllä pitää pystyä niinku ennakoimaan. Eli pään pitää pelata nopeasti ja pitää pystyä myös luisteluvoimaa tuottamaan, että pystyy sit sitä kautta luomaan myös sitten hyvää peliä. Hei, Jukureille ja Antti Pennaselle tsemppiä illan ottelu. No, kiitos paljon. Kiitos. No niin, Keupa HT-päävalmentaja Jussi Tupamäki. Sarjanousija Keupa HT on aloittanut kauden pirteästi. Pelit, esitykset olleet nousujohteisia. Millä mietteillä summaa tätä alkukautta? No joo, se on semmoinen oikeastaan oppimisprosessi kuvaa sitä hyvin, että pieniä askelia menty eteenpäin ja sitten mitä kauemmin on ryhmä ollut yhdessä, niin sitä niin kuin parempaan suuntaan on pystytty meidän pelaamista viemään. Että oletetaan että, ja uskotaan, että se suunta on edelleen ylöspäin. Että mitä kauemmin ollaan yhdessä, niin sitä tiiviimmäksi ryhmäksi tullaan ja sitä paremmin pystytään sitten pelaamaan. No, tänään vastassa Mikkelin Jukurit, vahva ja perinteikäs joukkue. Millä mietteillä tähän illan otteluun? No, mun mielestä niin kuin joukkueena ehkä paras, mitä on tähän mennessä kohdattu, niin kuin, ei välttämättä ihan yksilöillä, mutta että mun mielestä erittäin hyvin valmennettu joukkue ja kurjalainen viisikkopeli ja varsinkin todella hyvä, taitaa olla sarjan paras ylivoima, että siellä on siihen niin kuin löytynyt oikeat roolit ja oikeat äijät, että todella kova haaste meille, että pystytään niin kuin pisteistä kamppailemaan, mutta varmoja ollaan siitä, että jos pystytään omaan hyvään suoritukseen, niin se on mahdollista. No, sairastupa alkaa pikkuhiljaa tyhjenemään, siellä on uusia tai palaa kavereita pitkiltäkin poissaolojaksoilta. Henry Roihu on tänään sivussa, mutta muuten taitaa näyttää aika hyvältä tuolla sairastuvan puolella. Joo, liekki on pikku kuumeessa, mutta Kiskisen Matias on synnytyslaitoksella. Se ei ole loukkaantuminen. Mutta muuten on porukka on nyt terveinä ja todella hyvä, että päästään niin kuin oikeasti omalla ryhmällä nyt liikkeelle. Että se on hieno juttu meille ja on taas yksi pykälä tässä prosessissa eteenpäin, että kun oikeasti saadaan se oma paras kokoonpano lähestulkoon kasaan, niin on kiva katsoa sitten, että mihin sillä päästään. Hei, tsemppiä illan otteluun. Kiitos. No niin, aletaan Keupa Jukurit ottelun lehdistötilaisuus ja ensimmäinen puheenvuoro Jukureiden päävalmentajalle Antti Pennaselle. No niin, hyvä, kiitos. Hyvä. Vähän kovalla kädellä oppituntia, se on tietyllä tapaa toivottavasti hyvä asia meille tässä vaiheessa. Aamulla puhuttiin siitä, että tullaan pieneen kaukoloon, tai mä halusin muistuttaa pelaajia siitä, että tullaan pieneen kaukoloon. Täällä kamppailu pelaaminen ja semmoinen yksittäisen pelaajan pelinopeus nousee isoon osaan. Ja jotta sä pystyt niitä hyvin tekemään, niin sun pitää hyvin valmistautua. Tänään emme onnistuneet, oltiin kyllä huonosti valmistautuneita ja
se sitten kostautui tänään ja siihen vielä sitten huono alivoimapelaaminen, joka nyt on sitten kaiken sitten seurausta ja paljon jäähyjä ja tota, niin, ei ansaita tänään enempää. Ja tota, pettynyt siihen, niin kuin, siihen tapaan, miten me tänne tultiin. Ja tota, mutta en mä tässä viitti enempää alkaa, koska tota, Keho pelasi ihan kuitenkin. Keopa ansaitsee kaiken kunnian. Ei oteta heiltä mitään pois. Ei muuta, kiitos. No niin, ja kotijoukkojen päävalmentaja Jussi Tupamäki. Joo. Tota, tosi tyytyväinen siihen, että pystyttiin tauon jälkeen ja nyt niin kuin omilla pelaajilla. Meillä oli pitkästä aikaa terveenä osastoja pystyttiin pelaamaan ja esittää tämmöinen peli, niin tota, on tosi tyytyväinen. Että varsinkin tuohon kolmannen erän pelaamiseen, että meillä on sitä johtoasemassa pelaamista vähän terotettu. Sitten siihen päästiin, nyt mä oon tosi tyytyväinen siihen. Klaarattiin siinä 3-2 vaiheessa ja myös siinä 2-2 vaiheessa, että kolmas erä oli sellaista tasapainosta. Tota, ei oikeastaan muuta semmoista. Tietysti tämä on niin kuin mä sanoin jo ennen peliäkin, niin joku on semmoinen erittäin hyvin valmennettu joukkue. Valmentajana joutuu olemaan koko ajan todella hereillä, että tänäänkin siellä selkeästi vastustaja reagoi kesken erääkin. Muut pystyy muuttamaan omaa pelaamistaan vähän ja sanoin tuossa apukoutsillekin, että terottaa omaa valmentamista todella paljon, kun tulee semmoinen joukkue vastaan, että joutuu reagoimaan kesken peliä ja olen itsekin siinä hereillä. Että on edelleen samaa mieltä, että hyvin valmennettu, hyvä joukkue. Ja se nostaa sen arvoa, että me pystyttiin tänään 3 pistettä ottaa. Lehdistöllä kysyttävää. No, Pennaselta voisi Länsi-Savoon ottaa, että tuommoinen peli, mihin tulee huono lähtö, niin millaisia keinoja siinä voi, tai tänään esimerkiksi käytettiin pelin aikana, erätauoilla, erien aikana, että saataisiin homma käyntiin, ja tuntuuko siltä missään vaiheessa, että olisi ollut apua niistä toimista? No vähän me saatiin, että me vaihdettiin siinä kokoonpanoa ja vähän pelaamistakin muutettiin ja sitten se Palveen maalihan tuli sitten, kun siinä oli se Hiltunen laidassa ja sitten tietenkin vähän semmoisiksi pakottamiseksi menee ja joskus se toimii ja joskus se ei, mutta kyllä me tänään kaikki keinot houkuteltiin ja huudettiin ja vaihdettiin kokoonpanoja ja vaihdettiin pelaamista ja vähän jossain vaiheessa näytti, että voitaisiin päästä vähän jyvälle, mutta ei onnistuttu. Toisena voisi ottaa vielä, mitä jukureissa tehtiin nyt tauon aikana. Oliko lepoa vai reeniä vai? No sekä että. Millaisia asioita käytiin läpi? No joo, alkuviikosta me käytiin viime viikolla, niin alkuviikosta tehtiin fysiikkaa ja pelipuolella niin vähän yksittäisen pelaajan niin kamppailupelaamista ja niihin pelinopeusjuttuihin liittyviä asioita. Ja meillä oli kuitenkin kolme pelaajaa maajoukkuessa, niin siinä ei kauheasti viisikkopelijuttuja tehty ja muutama loukkaantuneena. Sitten loppuviikko huilattiin ja tultiin sitten tänne. Kiitos. Kotijoukkueelle 2 ylivoimamaaleja tänään tauon aikana. Erittäinkö erikoistilaan pelaamista arvioon? Laskinko mä, että 3? Kaikki 3. 3 tuli, joo. Joo, kyllä me siihen paneuduttiin, mutta tänään oli tietyllä tavalla sillä lailla, että nehän ei tullut mistään kauhean hienoista kuvioista tai muusta. Me tiedettiin, että Jukurit on todella aktiivinen ja aggressiivinen. Ja välillä oikeasti näytti siltä, että me päästäisiin alueelle, koska erittäin hyvin, että jouduttiin keksiä kaikki keinot vähän muuttaa asioita, että päästiin, mutta että sitten siihen sen verran oltiin varauduttu, että sitten silloin monesti niin ne on näitä yksittäisiä tilanteita, kun vastustajan paine vähän ei ihan kerkeä tai muuta, niin sitten pitää nopeasti hyödyntää ne tilanteet, että Jukureita vastaan on todella vaikea saada niin kuin sellaista niin sanotusti normaalia pakkopeliä pyörimään. Että kyllä siihen puututtiin, mutta joskus näin. aina niiden asioiden kanssa tehdään töitä, missä on vähän tekemistä. Onneksi tänään onnistuttiin niissä. Onko muuta kysyttävää? Jos ei ole, niin lopetetaan.
too many.